Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen Vaasan yliopiston Wolf-saliin. Hakijan päivää vietetään. Mun nimi on Sami Kuronen ja nyt puhutaan viestintätieteestä. Se on ala, josta näistä Vaasan yliopiston aloista mäkin ehkä tiedän jotain ja ehkä vähän enemmän kuin esimerkiksi tekniikasta, mutta nyt puhutaan tästä alasta vielä parempien asiantuntijoiden kanssa. Eli Heidi Hirsto, sä opetat täällä viestintätieteitä ja Anna Nikkanen, sä opiskelet ja oot aika lähellä valmistumista jo, näin oon ymmärtänyt. Mutta aloitetaan ihan siitä, että miten te päädyitte Vaasan yliopistoon, vaikka Heidi, jos sä aloitat. No joo, siitä alkaa olla nyt, siitä on 5 vuotta, kun mä tulin tänne, että mä oon opiskellut Helsingissä ja väitellyt Helsingissä ja ollut sen jälkeen töissä siellä Aalto-yliopistossa. Ja siihen tuli sitten semmoinen, me elämään semmoinen 6 vuoden jakso Viinissä siinä välissä. Ja siinä vaiheessa tuntui, että alkoi niin kuin sidokset ja kytkökset Suomeen niin kuin olla vähemmällä. Ja ruvettiin katsoa kuitenkin sit töitä Suomesta ja Vaasasta sattui olemaan silloin paikka auki. Paikka, joka jotenkin vastasi yllättävän hyvin sitä, mitä mä siihen asti olen tehnyt. Tulin tänne silloin lehtoriksi ja sitten olen nyt sit apulaisprofessorina ja ihan sattumalta tosiaan tänne on ajautunut ja niin kuin todella hyvin viihtynyt ja toivottavasti vielä saan pitkään olla täällä. Mm. Mitä Sanna? No mä oon alun perin kotoisin Tampereelta ja silloin lukion jälkeen pohdin sitä, että mä oon melkein koko elämäni asunut Tampereella, että nyt olisi kiva nähdä niin kuin jotain muutakin. Ja ensin mä hain kauppatieteisiin, mä ajattelin, että markkinointi kiinnostaa mua kauheasti, mutta sitten siinä pääsykokeisiin niin kuin lukiessa, niin tuli ehkä semmoinen olo, että ehkä ei tämä olekaan niin kuin se mun juttu. Ja sitten itse asiassa meidän isän kanssa juttelin, että mikä olisi semmoinen niin kuin haaveammatti. Ja hän sitten vinkkasi viestinnän ja sitä kautta löysin niin kuin Vaasan yliopiston. Ja nyt on oikeastaan 5 vuotta vähän reilu enää jäljellä ja sen jälkeen sä täältä valmistut. Mikä Kyllä. Se sun titteli sitten virallisesti on? Sitten musta tulee filosofian maisteri. No niin. Että se on se valmistumisnimike. No onks nää nyt 5-6 vuotta, mitä sä oot alaa opiskellut, niin onks tää nyt kristallisoinut sen, että mikä susta tulee ja mikä sä haluat olla isona? No sanotaanko, että kyllä mä tiedän, että oikealla alalla ollaan, mutta en mä vielä 100% siitä, että mikä sit konkreettisesti on se, missä haluat työskennellä. Niin, viestintätieteetkin on hyvin monipuolinen ala ja täälläkin siihen liittyen sitä opetusta on hyvin monenlaista ja hyvin laaja-alaisesti. Kerrotko vähän tarkemmin, että mitä kaikkea se pitää sisällään? Joo, meillä nimenomaan Vaasassa viestintätieteet on tosi monialainen. Se on oikeastaan meidän erikoisuus. Meillä on 3 sellaista painoalaa, jotka on digitaalinen media, tekninen viestintä ja organisaatioiden viestintä. Ja jotenkin tuntuu, että viime aikoina nämä kaikki on enenevässä määrin jotenkin löytänyt myös sellaista yhteistä sieltä Venn-diagrammin keskeltä niin kuin digitaalisen median ja sosiaalisen median kontekstissa. Että se on se, missä niin kuin teknisen viestinnän asiat, kuten vaikka käytettävyys ja saavutettavuus, niin kuin yhdistyy sitten organisaatioiden viestintään siihen, miten organisaatiot yrittää selvitä ja toimia ja tässä sosiaalisen median kontekstissa ja hyödyntää niitä verkostoja, kuluttajien ja kansalaisten seuraajien ja vaikuttajien verkostoja, jotka siellä toimii. Ja sitten tietenkin digitaalisen median niin kuin kaikki osa-alueet ja meillä muun muassa pelillistäminen ja pelitutkimus on myös mukana, niin se, miten pelillistämistä hyödynnetään näissä sosiaalisen median viestinnässä, niin nämä on semmoista aluetta, jossa kaikki meidän painoalat niin kuin löytää yhteistä pintaa. Alustoja, viestiä, asioita tulee koko ajan lisää ja mahdollisuuksia, niin tarkoittaako se myös sitä, että esimerkiksi yritysten viestinnän merkitys kasvaa koko ajan? Pitäisi tosi nopeasti reagoida aina niin kuin muuttuviin tilanteisiin. Kyllähän se niin kuin lisää yhtäältä niin kuin haasteita yritysten viestinnälle, mutta toisaalta myös mahdollisuuksia ja kumpia ne sitten on yritykselle, niin riippuu tietysti siitä, miten hyvin onnistutaan suunnittelemaan ja toteuttamaan asiat ja keskittymään niin kuin esimerkiksi tiettyihin kanaviin ja ottamaan niiden toimintatavat niin kuin omaksi. Että näinhän se just on, vaikka sosiaalinen media sinänsä ei ole uusi, niin se on vieläkin sellaisessa kuplivassa kehitysvaiheessa, että niitä alustoja syntyy uusia, niiden väliset valtasuhteet myöskin vaihtelee ja siinä niin kuin, siellä on usein sellaiset ruohonjuuritason toimijat, jotka sitä, siellä on etujoukoissa ja
yritysten pitää niin kuin pysyä kärryillä siellä, mitä tapahtuu. Miten sä opiskelijana katsot tuota ylipäätään niin kuin maailmaa viestintä ihmisen silmin, kun tilanne muuttuu ihan koko ajan? No kyllä joo, mutta se on myös mun mielestä tosi kiehtova puoli niin kuin viestinnässä, että tässä ei jäädä paikalleen kyllä tällä alalla, että koko ajan tarvii oppia uutta, mikä myös sit niin kuin lisää sitä intoa ja omaa motivaatiota, että koskaan ei voi olla valmis kyllä tältä puolelta. Tavat viestiä muuttuu ja mahdollisuudet kasvaa koko ajan, mutta onko siinä kuitenkin sen viestinnän ydin tavallaan siinä, että miten viestiä asioita, niin onko siinä lainalaisuudet, pysyykö ne kuitenkin pitkälti samankaltaisina, vaikka maailma ympärillä muuttuisi? No, vaikea kysymys. Kyllä tietenkin niin kun, riippuu vähän, että miltä kantilta katsotaan, mutta jos esimerkiksi yritysten tai organisaatioiden viestinnästä käsin katsotaan, niin kyllä siellä tiettyjä niin kun ehkä lainalaisuuksia myöskin on ja niin kun samantyyppisiä funktioita edelleen niin kun organisaatioiden viestinnän pitää täyttää, että siellä on niin kun, sisäistä viestintää ja ulkoista viestintää tosin enenevässä määrin kyllä myöskin sekoittuu, johtamisesimiesviestintää, markkinointiviestintää ja niissä niin kun, lainalaisuudet tietyllä tavalla säilyy, että ne pitää vaan sit pystyä niin kuin sopeuttamaan ja tuomaan niihin uusiin konteksteihin ja uusille alustoille. Mm. Ja tietysti ihmisten välisessä viestinnässä, joka niin kuin ehkä siellä ytimessä on, niin sielläkin on ehkä samantyyppisiä kuitenkin tarpeita. Ihmiset haluaa saada jakaa asioita ja haluaa saada tulla yhteen. Ihmiset haluaa saada tietoa maailman asioista, pysyä kärryillä ja ihmiset haluaa pystyä vaikuttamaan siihen, mitä maailmassa myöskin tapahtuu. Et nämä lainalaisuudet tietyllä tavalla pätee, mutta esimerkiksi just vaikuttamiseen sosiaalinen media on tietysti tuonut ihan uusia mahdollisuuksia just tavallisille ihmisille esimerkiksi. Viestintätieteistä tai viestinnästä ylipäätään monelle saattaa tulla mieleen se, että okei, toimittajia, journalisteja, mutta täältä ei suoranaisesti niihin tehtäviin tämä koulutus ei niin kuin kouluta ja valmista, mutta kuitenkin valmiudet on tehdä myös niitä töitä, ymmärsinkö oikein? Kyllä. Joo, kyllä niin kuin, jotkut on toimittajankin töihin päätynyt ja täältä. Ja kyllä se jonkin verran semmoista se meidän koulutusohjelmissakin on, mutta enemmänkin sitten tämmöisen niin kuin viestinnän asiantuntijan tehtäviin, ihan communication specialist tyyppinen tehtävä nimike ja kaikenlaisia viestinnän koordinaattoreita ja suunnittelijoita hyvin eri niin kuin tyyppisillä aloilla. No joku sä tiedät, mihin sä sitten päädyt täältä, kun paperit toivon mukaan keväällä saat. No tarkkaa ei ole, mutta nyt maisterivaiheessa niin mä oon päässyt tekemään opintojen ohessa just viestintäkoordinaattorin töitä. Ja se on ollut kyllä niin kuin todella mielenkiintoista, että siitä on tykännyt. Ylipäätään just se ulkoinen viestintä, mitä Heidi mainitsi, niin se kiinnostaa just vaikka somekanavat, verkkosivut ja sisällöntuotanto niin kuin ylipäätään, että jotain niin kuin siltä suunnalta. Tämä voi olla laaja kysymys ja voi olla, että tähän on vaikea antaa vastausta, mutta kysyn silti, minkälaista on teidän mielestä hyvä viestintä? Mitä elementtejä siinä on? No se on vastuullista ja niin kuin tiedostavaa ja reflektoivaa. Viestintään liittyy ihan hirveän paljon valtaa. Sen kautta vaikutetaan monella tavalla, niin kuin houkutellaan niin kuin tällä tavalla retorisessa mielessä, mutta et myös aina niin kuin tavallaan rakennetaan merkityksiä ja osallistutaan kamppailuun siitä, että miten me ymmärretään asiat ja mitä me arvostetaan esimerkiksi ja mitä taas, mikä näyttäytyy vähempi arvostana. Viestintään liittyy hirveästi valtaa ja sen takia hyvä viestintä on sellaista, jossa nämä valtavaikutukset tunnistetaan ja ollaan tietoisia siitä, mitä tehdään, pohditaan sen viestinnän seurauksia. Onko sulla lisättävää tähän? No mulla tuli itsellä mieleen, että oikea aikasta, sillä ajoituksella on paljon merkitystä. Kohderyhmä pitää ottaa huomioon, oikea kanava, että kyllä siinä on monta asiaa huomioitava. Ja sitten niin kuin, mitkä nyt on paljon pinnalla, on myös niin kuin saavutettavuus monessa mielessä, kyllä. että sisällöt eri kanavissa olisi kaikille saavutettavia eri niin kuin tavoin, että myös se niin kuin perusymmärrettävyys ja se, että pystyy käyttämään niitä viestintävälineitä ja medioita ja näkemään, mitä siellä esimerkiksi on tai saamaan, jos ei pysty näkemään, niin saamaan jollain muulla tavalla sen informaation, mutta myös niin kuin
tietysti haasteeksi saavutettavuudessa tulee sitten se, että mediasisällöt on usein kauhean emotionaalisesti puhuttelevia, ja tämmöiset aspektit siinä saavutettavuuden ja käytettävyyden näkökulmassa myös otettava huomioon. Ja sitten se pirstaloituneisuus sillä, että kun ei ole vaan sitä yhtä kanavaa, mitä pitkin se tieto menee, vaan niitä on ihan lukematon määrä, niin sekin varmaan, näettekö sitä sen enemmän niin kuin haasteena vai mahdollisuutena? Sekä että. Sekä että. Hyvin tilanteesta riippuen. Niin. No mikä tässä alassa sun mielestä on kaikkein kiinnostavin asia, jos pitäisi 3 pointtia sieltä nostaa? 3 pointtia. No se on sosiaalinen media ja sosiaalinen media ja sosiaalinen media. Ei vaan, on siellä muutenkin kiinnostavaa, mutta just niin kuin sanoin, niin siinä yhdistyy nyt jotenkin niin monia asioita, että digitalisaatio ja sosiaalisen median ja mobiililaitteiden tällainen yhteys on niin kuin myllännyt täysin sen, että ne tavat, millä me osallistutaan maailmaan, me ihmiset ja sitten yritykset esimerkiksi, miten me pystytään niin kuin saamaan tietoa maailmasta, mitä täällä tapahtuu ja osallistumaan siihen, mitä täällä tapahtuu ja olemaan yhteydessä toisiimme. Et kaikki tämä niin kuin uusien alustojen syntyminen ja niiden se, miten, minkälaista viestintää ne mahdollistaa meille ja minkälaisia yhteyksiä ne mahdollistaa meille, niin siinä riittää niin kuin tutkittavaa ja siinä riittää kiinnostavia asioita kyllä todella pitkäksi aikaa. Ja tämä on ala, mihin voisin kuvitella, että töitä riittää. Että sitten kun täältä valmistuu, niin kyllä varmasti suhteellisen helposti voisi paikkansa löytää. Onko näin? Kyllä, ainakin näin, niin kuin opiskelijan näkökulmasta, niin näin mä sanoisin, että aika paljon meillä jo niin kuin maisterivaiheessa tehdään siinä sivussa jonkun verran töitä, ja tosi mielenkiintoisiin paikkoihin on ystävät jo päässeet, että luottavaisin mieli. Sama kokemus, että opiskelijat niin kuin lähtee käsistä ennen kuin ne ehtii valmistua, ja tosiaan kun viestintää tarvitaan, ja se liittyy niin kuin ihan kaikkeen, että siinä mielessä kyllä löytyy töitä. No jos puhutaan hetki Vaasasta ja Vaasan yliopistosta, niin mikä tässä Vaasan yliopistossa on teidän mielestä kaikkein parasta? Tai mitkä asiat? Heidi katsoi vuonna, mä voin varmaan aloittaa. Kaikki aina sanoo täältä sen yhteisöllisyyden ja kauniin kampuksen, ja ne pitää kyllä ihan ehdottomasti paikkaansa. Että musta on aivan ihanaa, että esimerkiksi meillä on kaikilla aloilla samanväriset haalarit, mikä sekin niin kuin edesauttaa sitä, että... Se on punainen se teidän väri. Kyllä, joo. Meillä on punaiset. Niin, sekin jo edesauttaa sitä, että täällä ollaan niin kuin yhtä suurta porukkaa. Niiden lisäksi Vaasassa opetus on todella hyvää, mutta sitten täytyy nostaa tuo niin kuin ainejärjestötoiminta, että täällä on todella aktiivisia ainejärjestöjä, ja ei me yhtäkään viikkoa, ettei olisi jotain tapahtumaa. On, niin kuin, on juhlimista, mutta on myös savikurssia tai sushikurssia tai ihan mitä tahansa. Että ystäviä löytää sitä kautta ihan varmasti ja sitä kivaa tekemistä riittää. Onko sinulla tähän lisättävää? No kampus, kun aina mainitaan, niin vielä se kampuksen historiallisuus mua itseäni kauheasti niin kuin kiehtoi. Paitsi kaunis, niin tämähän on vanhan puuvillatehtäjä Finlaysonin tehtaiden niin kuin osin. Sitä vanhaa aluetta ja rakennuksetkin tuossa vielä seisoo, että se tuo mulle semmoista merkityksellisyyttä ja jatkuvuutta tähän kampukseen. Mutta muutama muu vielä asia, niin ehkä semmoinen kompaktius ja ketteryys, joka siitä tulee mukana. Et mulla on semmoinen olo, että Vaasan yliopisto on aina vähän niin kuin etukenossa ja meidän on pakkokin olla. Tämä on niin kuin sopivan kokoinen tämä yliopisto, että me pystytään reagoimaan niin kuin uusimpiin käänteisiin ja asioihin yhteiskunnassa ja tarttumaan niihin aika ketterällä tavalla, ja se on mun mielestä tämmöisen pienemmän yliopiston etu. Sä sanoit tuossa aiemmin, että melkeinpä käy niin, että hyvät tyypit viedään täältä käsistä ennen kuin ne ehtii edes valmistumaan, mutta ne, jotka täältä valmistuu, niin minkälaisia valmistujia sä haluaisit tuonne työelämään lähettää, jos sä saisit niin kuin semmoisen täydellisen tyypin tuosta nyt rakentaa, niin mitä kaikkia ominaisuuksia siinä olisi? Semmoinen tyyppi, jolla olisi niin kuin laaja näkökulma, monia näkökulmia asioihin. Mä en halua, että täältä lähtee opiskelijoita, joilla on hyvin kapea tai joilla on laput silmillä tai kapeaa erikoisosaamista tai vain niin kuin yhden alan niin kuin ajattelutapaa. Ja sen mun mielestä Vaasan yliopisto myös mahdollistaa, että täällä helposti niin kuin
niin kuin saa sekä kauppatieteellistä että viestintätieteellistä että vaikka teknistä näkökulmaa asioihin. Et mä itse, kun mä aikana menin kauppakorkeakouluun toisessa yliopistossa, niin mä julistin aluksi, että mä haluan lähteä täältä humanistina. Ja se oli tietysti viisastelua, mutta ehkä siinä on joku semmoinen niin kuin hyvä idea takana, että täältä kun lähdetään, yliopistosta kun lähdetään, niin päädytään näköalapaikoille ja vaikuttamisen paikoille. Ja niissä tarvii sellaista monialaista ymmärrystä, että pystyy ymmärtämään tai myös tajumaan sen, että asiat näyttää erilaisilta. Vaikka kauppatieteiden näkökulmasta ja humanistisesta näkökulmasta ja yhteiskunnallisesta, mutta että sieltä löytyy myös sitten yhteistä. Joko sä tiedät, tai kysytään tämä kysymys, minkä kysyin aikaisemminkin opiskelijoilta, että missä sä haluaisit nähdä itse 5 vuoden päästä, että onko sulla niinku haaveita ja ajatuksia niin pitkälle vielä? No ei ehkä ihan niin pitkälle, että nyt tuossa koitetaan toi gradu ensin saada kunnialla tehtyä. Mutta sellainen on ollut, että suunta on oikea ja joo, ihan varmasti sieltä löytyy jotain todella mielenkiintoista. Mm. No nyt opiskelijan näkökulmasta pari-kolme viestinnällistä mainoslausetta. Nyt niin kuin hyvää viestintää Vaasan yliopistosta tuonne kuvaruutujen toiselle puolelle, että miksi tänne kannattaa tulla? Viestinnällistä mainoslausetta. No vielä tuohon, mitä niin kuin äsken juteltiin, niin todella sopivan kokoinen yliopisto. Opettajat on lähellä, että vaikka yliopisto-opiskelija on tosi itsenäistä, niin apua saa niin kuin aina tarvittaessa. Ja täällä on myös hyvin poikkitieteellistä. Mäkin olen sitä markkinointia sitten loppujen lopuksi lukenut siihen oman tutkinnon niin kuin kylkeen, että tutkinnosta pystyy rakentamaan hyvin niin kuin oman näköisensä. Ja sitä vastapainoa tosiaan löytyy sitten, että yhdessä käydään niillä susikursseilla tai juhlimassa sitten iltaisin. Wow. Toivon mukaan hirveästi, että kriisiviestintää joudut tekemään, vaan onko se, jos sellainen eteen tulee, niin miltä se kuulostaa? Alana todella mielenkiintoinen tai viestinnän niin kuin osa-alueena todella mielenkiintoinen, mutta haastava. Niin. Onko toi lisääntynyt, ton tyyppinen viestintä? Kriisiviestintä. No kyllä kriisejä aina on. Ja kriisiviestintää on sen takia myöskin tutkittu tosi pitkään. Siitä on paljon meillä tietoja ja käytäntöjä, mutta toki niin kuin kriisin niin kuin se eskaloitumisen niin kuin nopeus tuolla sosiaalisessa mediassa on sellainen asia, että se vaatii uusiakin työkaluja, mutta tämä on asia, joka opiskelijoita tosi paljon kiinnostaa ja siitä tulee myös graduja ja muuta aina tasaisin väliöön. Että kyllä täällä kriisiviestintäänkin saa hyvät valmiudet. Hyvä. Hei, kiitos teille oikein paljon. Oikein hyvää syksyn jatkoa ja tsemppiä sinne loppusuoralle. Kiitos paljon. Ja nyt Miisa kertoo, että miten viestintätieteitä pääsee täällä Vaasan yliopistossa opiskelemaan, mitkä on kriteerit ja miten haku kannattaa tehdä. Sen jälkeen me pidetään pieni lounastauko, mutta keskustelu täällä salissa jatkuu kello 12. Nähdään silloin. Kiitos Sami ja muut näistä esittelyistä. Katsotaan sitten seuraavaksi, kuinka siihen viestintätieteiden kandidaattiohjelmaan voi hakea, jos viestintätieteet tuntuisi omalta alaltasi. Vaasan yliopiston viestintätieteiden kandidaattiohjelma ei ole mukana yhteisvalinnoissa, vaan siihen on aivan omat valintaperusteet. Vaasan yliopistossa viestintätieteiden kandidaattiohjelmassa on 50 aloituspaikkaa, joista 70% eli 35 aloituspaikkaa on varattu ensikertalaisille hakijoille. Ensikertalaisella tarkoitetaan sellaista hakijaa, joka ei ole vielä suorittanut korkeakoulututkintoa Suomessa tai ottanut vastaan opiskelupaikkaa syksyllä 2014 tai sen jälkeen. Hakijoita valitaan viestintätieteiden opintoihin 2 tavalla. Toinen niistä on todistusvalinta, joka perustuu ylioppilastutkinnon arvosanoista saatuihin pisteisiin. Todistusvalinnalla valitaan 51% uusista opiskelijoista, joka on 26 aloituspaikkaa. Todistusvalinta on varattu viestintätieteissä vain ensikertalaisille hakijoille. Sen lisäksi hakijoita valitaan valintakoevalinnassa, joka perustuu valintakokeen pisteisiin. Valintakokeen perusteella valitaan 49% uusista opiskelijoista, eli 24 aloituspaikkaa. Todistusvalinnassa otetaan huomioon 5 eri ainetta ylioppilastutkinnosta. Äidinkieli, sen jälkeen paras näistä seuraavista,
filosofia, historia, psykologia tai yhteiskuntaoppi. Jos näistä on kirjoittanut useamman, niin huomioidaan niistä parhaat pisteet tuottava arvosana. Sen jälkeen huomioidaan paras ainereaalikokeen arvosana, joka voi myös olla jokin noista yllä mainituista aineista, jos sitä ei vielä pisteytetty siinä ylemmässä kohdassa. Sen jälkeen hakijan paras kielen arvosana ja vielä matematiikan arvosana. Jos ei ole kirjoittanut näistä jotakin, vaikkapa matematiikkaa, niin se ei vielä estä osallistumista todistusvalintaan, mutta silloin siitä kohdasta ei vaan saa pisteitä. Ehtona todistusvalinnassa valituksi tulemiseen on sellainen, että äidinkielen kokeesta tulee saada vähintään arvosana C ja vähintään puolet tämän todistusvalinnan maksimipisteistä. Tänä vuonna 2021 todistusvalinnassa valituksi tulemiseen riittivät keskimäärin noin M:n ylioppilasarvosanat. Todistusvalinnan pistetaulukko löytyy opintopolusta ja pisteet tulevat olemaan samat vuoden 2025 valintaan asti. Ellei tule valituksi suoraan todistuksen perusteella, on mahdollisuus näyttää osaamisensa myös valintakokeessa. Valintakoe järjestetään Vaasassa, Tampereella, Espoossa ja Oulussa 9. päivä kesäkuuta ja hakija voi valita, millä paikkakunnalla osallistuu kokeeseen. Valintakoe perustuu toukokuussa julkaistavaan verkkoaineistoon ja koe sisältää tähän verkkojulkaisuun perustuvan koeosion ja lisäksi aineistokokeen. Kokeen avulla arvioidaan hakijan tekstin tuottamisen taitoa, analyyttistä kykyä, viestintävalmiuksia ja kohderyhmän huomioon ottamista. Vanhoja valintakokeita on julkaistu Vaasan yliopiston verkkosivuilla, joten sieltä voi käydä tutustumassa, millaisia kysymyksiä aikaisempina vuosina on ollut. Verkkosivuilta löytyy myös tilastoja aikaisempien vuosien pisterajoista, joista voi vähän laskeskella sitten omia mahdollisuuksiaan. Hakijamäärä ohjelmaan on ollut nousussa viime vuosina, ja 2021 vuonna ohjelmaan haki 362 hakijaa.